Oletko omakotitalon asukas? Talosi on todennäköisesti kallein omaisuutesi ja se on varmasti sinulle tärkeä. Mutta ovatko talosi tiedot ajan tasalla ja aina helposti saatavilla? Tiedätkö, missä ovat talosi piirustukset? Löydätkö nopeasti kaikki tiedot energian seurannasta, tehdyistä remonteista, suunnitelluista, kunnossapitotoimista ja teknisistä laitteista? Entä missä mahtavat olla käyttö- ja huolto-ohjeet? Jos kaikki nämä tärkeät tiedot olisivat aina ajan tasalla ja ne kulkisivat mukanasi, niin mitä luulet sen vaikuttavan kauppahintaan, kun talosi vaihtaa omistajaa? Omakotitalon ajantasainen ja kattava tietopankki on rahanarvoinen asia, jonka luominen ja ylläpito onnistuu helposti My Home Sitein avulla.